tulette kokemaan ja kuulemaan erittäin aidon kokemuksen ja se aitous tulee esille erittäin monin tavoin. Muun muassa viime keskiviikkona Jenika, sinä toit tänne sinun yhden ystäväsi sieltä Kauhavalta ja hän tuli täällä uskoon viime keskiviikkona. Eli sinusta on välittömästi tullut sielujen voittaja. Tyttö on ollut vasta uskossa 10 päivää ja nyt jo on voittanut parhaan kaverinsa Jeesukselle, Kristukselle. Vähän ensiksi Jessica sun omaa elämää. Olet ollut vähän semmoinen menevä tyttö tuolla Kauhavalla ja niin kuin tuossa keskustelimme ennen tätä tilaisuutta, niin elit vähän sillä periaatteella, että niin kauan kun ollaan nuoria, otetaan ilo irti, eikö totta? No joo, kyllä. Minkälaista se elämä oli sinun kohdallasi? No, minkälaista se nyt nuoren elämä oli, mutta ei se nyt antanut kuitenkaan sitä sellaista iloa ja mitä luuli, että se antaa. Aina oli kuitenkin sellainen tyhjä aukko sydämessä. 10 vuorokautta sitten sinä olit tuolla Mäenpään tiellä noin 5 kilometriä Kauhavan keskustasta sinne sivukylälle. Olit menossa kaverisi luokse sunnuntaina iltapäivällä noin kello 16. Kerropa, kun autoa ajelit siinä, että mitä tapahtui tuossa ihmeellisessä kohtaamisessa? No joo, mä siinä ajelin, olin menossa kaveria katsomaan ja yhtäkkiä siinä keskellä tietä seisoo aivan valtavan kokoinen enkeli ja mä joudun tehdä äkkijarrutuksen ja pysähtyä siihen keskelle tietä ja sitten se mulle tuumasi, että käänny tai huomenna on myöhäistä. Minkälainen oli sun reaktio, kun yhtäkkiä keskellä tietä on tällainen, sä sanoit ja kuvasit sitä, että se oli aika korkea. Kuinka korkea? No sellainen puiren korkuinen, varmaan liki 20 metriä. Ja mitä tällä enkelillä oli kädessä? Miekka. Ja kun sä olit siinä autossa, niin ei puhettakaan, että olisit uskaltanut mennä autosta ulos, eikö totta? No ei, kyllä mä pelkäsin. Se oli aivan, tuntui siltä, että kuoloo siihen paikkaan. Eli se Jumalan läsnäolo ja pyhys oli niin voimakas, että itse kuvasit, että sä puristit sitä rattia ihan mielettömästi ja vapisit pelosta. Kyllä. Mitkä oli sitten seuraukset siitä, että kun yhtäkkiä näet tällaisen enkelin, niin mitä se sanoma, erittäin tärkeä sanoma, jonka hän sinulle toi, niin miten se vaikutti suhun? No, miten se vaikutti? Siis se pysähdytti mut oikeasti ajattelemaan ja tekemään sen uskon ratkaisun. Sä kuvasit tuossa ennen tätä tilaisuutta, että se enkeli katsoi sinua suoraan silmiin. Minkälainen oli katse tuolla enkelillä? Vakava. Ja se teki todella sinun syvän vaikutuksen, kun sä ymmärsit, että nyt sä oot kosketuksessa Jumalan maailman kanssa ja todellisen enkelin. Joo, kyllä. Sitten sen jälkeen, kun sä olit siinä jonkun aikaa ollut, niin sä tulit autosta ulos ja mitä sitten tapahtui? No mä en voinut kuin itkeä. Mä pelkäsin ja vapisin ja soitin äitille. Ja sä menit polvilleen siinä samassa paikassa, jossa tämä enkeli sulle ilmestyi? Kyllä. Mitä sä teit siinä polvilla? Mä itkin. Mä pelkäsin niin lujaa, että mä luulen, että mä kuolen. Ja sä sit soitit äitille ja mitä äiti sanoi sulle puhelimessa? No se sanoi, että tolla tavalla Jumala mut halusi pysähdyttää ja että mun pitää tehdä se ratkaisu, eikä enää epäillä ja jarrutella. No mitä sitten tapahtui, kun olit soittanut äidille ja pikkusen rauhoituit varmaan siinä tilanteessa, niin mitä sen jälkeen tapahtui? Mä lähdin ajamaan mun tädin ja sen miehen luokse ja ne rukoili siellä mun puolesta ja mä sain antaa mun elämän Jeesukselle. Eli se oli niin voimakas se vaikutus vielä, että kun sä menit sinne tädin kotiin, että sä kerroit, että sä lyhistyit polvilleen itkien sinne ja siellä teit tämän uskon ratkaisun. Joo, saman tien kun mä ovesta astuin sisään, niin putosin polville lattialle. Se oli siinä. Ja sen jälkeen sun elämä muuttui ihan täysin. Kyllä, nyt tää on ihan oikeeta elämää. Annetaan Jeesukselle ihana tappulainen. No sä oot nyt semmonen todella rohkea nuori tyttö. Sä
teit sellaisen päätöksen, että sä haluat kertoa tästä kokemuksestasi koko maailmalle. Eli sulle saa soittaa, suhun saa ottaa yhteyttä, sä haluat antaa lehtiin haastatteluja, nyt sä olet netin kautta yhteydessä miltei koko maailmaan ja susta tullaan tekemään mielenkiintoisia artikkeleita, niin sä et todellakaan häpeä sitä, että enkeli on ilmestynyt sulle ja Jeesus ilmestyi sen jälkeen antoi sun synnet anteeksi. Joo, ei. Siitä täytyy kertoa kaikille. Nyt ihan todella mielenkiintoinen kysymys, että mitenkä sun kaveripiiri, sä oot ilmeisesti Kauhavalla jo kertonut hyvin laajasti tästä kokemuksestani ja toivotaan, että paikallinen lehtikin siellä kirjoittaa ja sä tulet omilla kasvoillasi ihan julkisesti tulet kertomaan tästä, niin miten sun kaveripiiri on suhtautunut? No osa on mua uskonut ja sillä lailla niin kuin hyvin suhtautunut, mutta sitten esimerkiksi mun työkaveri, niin se nauroi mulle ja sanoi, että musta on tullut hullu. Arvata vaan voidaan. No kaverit on varmaan huomannut, että sun elämä on muuttunut. No joo, kyllä osalta on tullut sellaista kommenttia, että ei ole enää sama Jenika. Eikö se ole ihanaa? Annetaan Jenikalle oikein ihanat aplodit vielä kerran. Ja Jenika ihan vielä tähän loppuun, niin mitä sä tahtoisit sanoa niille ihmisille, jotka vielä ehkä ajattelevat, että kannattaako lähteä Jeesusta seuraamaan. Ja sanon vielä kerran se, mitä se enkeli sanoi. Sillä oli erittäin tärkeä viesti sinulle. Käänny tai huomenna on myöhäistä. Tee ratkaisu, sitä ei koskaan tiedä. Ja se kun on uskossa ja saa elää sitä elämää, minkä Jeesus on sulle tarkoittanut, niin se vasta on sitä oikeaa elämää. Et mikään muu ei ole mitään siihen verrattuna. Kiitoksia Jenika. Annetaan vielä kerran Jeesukselle ja Jenikalle aplodit. Kiitoksia. Ja omasta pyynnöstäsi ja vapaasta tahdostasi tämän seurakunnan läsnä ollessa Kristuksen antaman kastikäskyn mukaan kastan sinut Jeesukseen Kristukseen, Isän, Pojan ja Pyhän